Tervetuloa taas Survival Gamesin pariin. Täällä DJ Sledge ja mappi on... Ai, että mä aina sanon automaattisesti ton mappi on jutun, ja sit mä en ikinä muista, että mikä mappi on kyseessä, mut tää vaikuttaa kyllä aika hauskalta ja isolta paikalta. Mä en tiedä, lähdekö mä keskelle vai tonne taakse. Musta tuntuu, että mä lähden keskelle ja hyppään alas. Siellä on pakko olla vettä, tai sit se on aika paha trolli. Hoplaa! Ja siellä on arkkuja. Oi oi. Ei itse, mä oisin saanut kivimiakan. Ilman miakkaa vähän vaikee taistella. Juoksen nyt läski. God damn it. Tää ei nyt lähtenyt ihan niin kuin mä halusin, mut... Huh, päästiin tänne vapauteen ainakin. Nyt vaettiin arkkuja jostain. Musta tuntuu, että mä lähden vähän tänne kauemmas. Koska mua pelottaa, että on tyyppejä, jolla on miakat. Oiskohan tuolla jotain kivaa? Miakka vaan, niin sitten kaikki on hyvin. No ei tullut miakkaa, mut... Saatiin ainakin kirves ja nuolikin on jo ihan kivas. Nyt vaan jos tulisi jousipyssy jostain. Tää mappi, oho! Siellä on... Mitä tässä lukee? Jäyttöis M. Sit joku... No itse ei tästä saa selvää, mut musta tuntuu, että on täynnä arkkuja. Koitetaan hyppää tonne siivelle tätä kautta. Hop. Olisiko täällä jotain? Jos täällä koko lentokoneessa ei ole yhtään arkkuu, niin ei juman tsuikka sentään. No niin, siinä on heti yksi. Eikä mitään hienoa. Paitsi nyt meillä on kaikki mahdolliset armorit. Mä ostin eilen muuten ton Call of Duty Ghostin, jos jotain kiinnostaa. Mä en tiedä, alaanko mä tekee siitä videoita, koska... Jotenkin Call of Duty on paljon parempia konsoleille ja mä ostin sen tällä kertaa tolle... tietokoneelle ihan vaan testimielessä, ja tietokoneella se on vähän outo, ja mä en ole läheskään yhtä hyvä tietokoneella, kun mä olisin jes jousipyssy ja kivikirves, ja tänne tulee joku tyyppi. Se ei osaa ottaa, että meillä on näin hyvät armorit. Otetaan, että se tulee ylös. Okei, musta tuntuu, että se ei oo tulos ylös. Nyt, kimppuun! Sillä on miakka. Ja se lähti karkuun. Toivottavasti tää ei lagaa nyt kauheasti, ainakin toi menee vähän tolleen jännästi. Okei, missä se on? Jos! Sillä oli miakka. Ja vielä kivimiakka. No niin, nyt me ollaan ihan kunnon taisteluasemissa ja siellä on heti seuraava tyyppi, joka lähtee juokse karkuun. Sillä on just kypärä ja housut, eli ne mitkä meiltä puuttuu rauta-armoreista. Meidän on pakko jahtaa tuota, kunnes se kuolee. Jos me saadaan toi tapettu, niin me ollaan aika vahvoilla tässä matsissa. Koska tietenkin rautafullit on... aika tärkeä. Toivottavasti se pysähtyis kohta syömään tai jotain. Koska mun on vähän pakko syyä. Nom nom. Ai ai ai. Toi juoksee niin kovaa karkuun, hitto. Mä en tiedä miten mä saisin ton kiinni. Tässä pitäisi olla jotain nopeuspotion, ei kaikkialla ja... semmosi. Ja en mä oikein voi tota ampuukaan, koska mulla on vaan 8 nuolta ja... Itse tää lumi on outoa. Ei tiedä milloin pitää hyppää ja sit milloin taas sitä silleen nousee itsestään ton blokin. Okei, se pysähtyy arkulle. Se tarkoittaa, että mä sain sitä vähän kiinni, mut... Ainakaan se ei saanut mitään uusia armoreita. Voi itse, tää lumi on ärsyttävää. Luulisit, se kuolee nälkään kohtaan jotain. Onkaan mun takaa ketään, käytetään tätä F5-taktiikkaa. Ei oo ketään, meitä on enää 7 jäljellä. Voi voi, toi taitaa tietää, että sitä jahataan. No nyt se kääntyi. Mun pakko vetää porkkana. Au! Wow, ihan kun sillä olisi ollut kultaa mennään. Miks? Ihan kun mä liukuisin. Tuntuu, että... Ahaa, siinä on jäätä, mut sit siinä oli semmonen lumikierros päällä, eli... Joo joo. Mä ihmettelen, että saanko mä luistimet jostain jalkaa vai mitä tapahtui. Okei, nyt se syö. Kyllä me saadaan se kiinni ihan kohta. Pysähdy. Stop kai. Nyt jos mä koitan huitoa miakalla, niin se ei kuitenkaan osu ja mä vaan pysähdyn turhaa. Koitan ampua, jos silloin senkat vähis. Vielä yksi. Sniperi. Ei hitto. Nuolet loppu. Ha, siitä yksi nuoli. Okei, musta tuntuu, että sen pitää syyä jossain vaiheessa ja sen enkat ei välttämättä lataudu. Nyt jos mä vaan saatais ammuttua siihen vielä pari nuolta. God damn it.
No niin, nyt on jäätä ainakin. Pääsee vähän nopeampaa, mut niin kyllä pääsee toikin. Kaatte, siinä on yksi nuoli. Kiitos. No niin, pysähdy please. Mullakin on vaan 4 keksiä, tää ei oo oikein hyvä. God damn it, miten tommosen voi saada kiinni? Okei, nyt se kyllä pysähty. Musta tuntuu, että se löysi ruokaa tai jotain. Oi voi, stop. Hohoja. Jos tässä olisi joku semmonen ongen vastakohta, millä voisi kelaa noita tyyppejä taaksepäin. Se olisi kyllä aika hauska. Toi vaan juoksee ympyrää tässä, come on. Ja nyt mulla alkoi jotenkin lagittaa. Okei, nyt se taisi mennä, ei mennykään. Mä katsoin, että se meni tuon talon sisälle. Pysähdy nyt, please. Musta tuntuu, okei, sillä on ainakin omena kädessä. Se odottaa, että se pääsisi jossain kohtaa syömään. Kohta mä oon musta jousipyssy. Nyt. Vielä yksi. Ei hitto, juoksee. Ja nyt se pääsee taas syömään, koska mä pysähdyin. Ei Jeesus. Mun pitää jotenkin saada sen mapin kulmaa. Okei, mä menen sisäreittiin, niin sen on pakko tavallaan jäädä jälkeen. Hop, hop. Hop, hop. Ja kohta munkin perässä on varmaan joku. Ei ainakaan vielä, mut mulla on pakko saada tuo armorit. God damn it. Okei. Nyt se lähtee varmaan tonne vasemmalle. Toivottavasti, koska siellä on seinä. Pikkuhiljaa mä saavutan sitä, jos mä vaan juoksen sisäreittiin pitkin. Tosin nää mun keksit alkaa kohta loppua ja tuollakin olisi varmaan ruokaa, mutta nyt ei ehdi pysähtyä. Okei, nyt se on aika seinäski. Nyt vaan kimppuu. Siinä. Yes! Mitä nää napit on? Kuitenkin kuansa. Huhhu, eli nyt vaan noi äkkiä tohon ja sit vaan syömään. God damn, tää oli aika ärsyttävä juoksu. Täällä on nappeja kaikkialla. Mä luulen, että ne olis jotenkin erikoisia. Otan nyt se kana tosta. Ja sille ei ole enempää ruokaa. Sille ei oikeastaan mitään tärkeetä. Se kantaa kauheasti nahka-armoreita ja jotain puukirveitä. Kato taas. Tota kai ei tarvii. Mitä? Deathmatch alkaa nyt jo. Täällä on pakko olla joku. Oh my god. Yksi timantti, hitto. Ois ollut kultaa mennä tai flint and steel tai jotain. Meillä on vaan yksi nuoli. Tää ei vaikuta kovin hyvältä ja musta tuntuu, että noi on tiimi. Hyvästi ilmamaailma. Me kuollaan. Oisko tuolla jotain? Oh, flint and steel. God damn it. Nyt josta flint and steel pelastaa mut. Toivottavasti noi on tiimi. Onks noi tiimi? Ei oo. Okei, no nyt ne on tiimi vai? Mitä toi nyt alkaa onki tässä? Oh oh, nyt mä palaan. Juokse. Okei, nyt ne alkoi tappele keskenään. Mulla on yksi nuoli ja mä haluaisin säilyttää sen. Älä sä tapa sitä. God damn it. Oho, mun piti käyttää flint and steelia, mut mä vahingossa osuin tuohon. Oi voi, tää on aika paha deathmatch. No ei selvästikään tiimi, joka on hyvä juttu. Mä aluksi ajattelin, että mä oon niin kuollut. No tosi nyt mä oon kuollut. Mitä? Onko? En. Mulla on nyt vielä lekkaa. Mitä? Please return to spawn. Onks mä elossa vai en? Mitä tapahtuu? Oh my god. Mä en nyt yhtään tiiä. Kai mä oon elossa. Luultavasti. Mitä kun mä oisin kuollut? Wow! Se koittaa ampuu. Hei, mä saan sen nuole. Kiitos. Okei. Okay. Tapellaan. Okei, se juoksee karkuun, silläkin on enkat vähissä. Se ei tiedä, että mulla on enkat näin vähissä, niin... Oh-oh. Sulla on rautamiakka, hitto. Ei, god damn it.
Huhhuh. No, aina ei voi voittaa. Ja ihan hyvä vaan, että mä voitan joka jaksos, koska se olisi vähän ennalta arvottavaa ja tylsää, mut... Kiitti kun katsoitte, nähdään ensi jaksossa. Minä olin DJ Sledge ja... Chet Chase, mitä hittoa? Viettäkää hauska päivää, nähdään taas. Moikka moi ja näkemiin.